Moikka! Mä uskon, että teidän ravintola haluaa olla just se, josta puhutaan tulevana kesänä, että tämä on se paikka, mistä saa kylän parasta palvelua. Koska nykyään aika harvasta paikasta saa sellaista palvelua, että se jää asiakkaan mieleen. Palvelu on usein ihan ok tai sitten siinä on jotain huomautettavaa, mutta harvoin se on semmoista, että se asiakas kertoo kaikille kavereille ja hehkuttaa somessa tai muuta vastaavaa. Niin tämä on se asia, mihin kannattaa panostaa, jos haluaa lisää euroja ja jos haluaa olla siellä kaikkien puheissa mukana, että nämä on ne, ketkä osaa asiansa. Mun nimi on Lehtisaaren Mari, mulla on 30 vuoden kokemus ravintola-alalta ja nyt mä oon kehittänyt tämmöisen parin tunnin koulutuksen, joka on tarkoitettu ravintoloille, à la carte ravintolan tarjoilijoille. Voi olla joko alan konkari tai sitten alan uusi tulija, kesätyöntekijä, ihan mitä vaan, mutta on tietyt speksit, mitä heidän tulee tietää ja mitä konkareillekin täytyy aina välillä muistuttaa. Mitkä asiat on tärkeitä, mitkä on ne asiat, jotka tuo sille yritykselle niitä euroja ja niitä uusia asiakkaita ja uusia käyntejä ja enemmän kulutettua rahaa sen asiakaskäynnin aikana. Eli yhtään, jos kiinnostaa tämä juttu, niin kannattaa nyt tarttua tilaisuuteen, koska etsin pilottiasiakkaita tälle mun koulutukselle tosiaan ja hintahan on todella edullinen ja vastalahjaksi toivon saavani palautetta ja sitten mahdollisesti referenssejä ja tällä rahalla saatte ehkä lehtimainoksen tai mahdollisesti 2, mutta tämmöistä pitkäaikaista panostusta ja muistutusta asioiden tärkeydestä niin en usko, että saatte. Elikkä tuolla on lisätietoa alhaalla, niin olkaa ihmeessä yhteyttä, jos yhtään kiinnostaa, niin mä tuun vaikka paikan päälle neuvottelemaan lisää asiasta. Nähdään, moikka!